tämän pitää nyt. Toinen luokka siellä. Se tyrkä suojelee. Jää suojelee. Ei minun vaan vielä. Ei minun vaan vielä. Siellä. Niin, moikka. Ootte molemmat. Molemmat siinä. Tytöt sinne. No niin. No niin, moikka. Moi. No niin, sieltähän tulee. Niin. Kovasti mennä. Oi, oi. Niin. Se tulee jo taas. No. Mamma tuli taas jo. Niin. Ui teitä. No niin, tyttäret. No siinä oot. Nyt ei sun tarvitse yhtä olla huolissasi. Niin, oi mamma kerää. Apua. No niin, mamma tuli siihen. No, joo. Ai, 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 kun on kiva. Mamma siellä vaan poseraa, niin. Moikka! No niin. Nää alkaa olla niin ihana. Terve! Moikka! Moikka! Nyt.